vuotta Metsähallitus ottanut puolustusvoimien käyttöön maa-alueita, Natura-alueita, jonka alapuolella on Suomen toiseksi suurin pohjavesiesiintymä ja samaan aikaan Lakeuden-vesi Oy, joiden omistajan Atria, Valio ja Altia on vetänyt jo vesiputkea 84 kilometriä kohti Suomen toiseksi suurinta pohjavesiesiintymää, ja se on Suomen puhtain esiintymä. Eli sen arvo on noin tuhansia miljardeja euroja on sen veden arvo. Ja nyt siellä on vesifirmat vetämässä putkeen sinne. Ja sitten sanotaan, että ei olla myymässä vettä. Ja minä pystyn nyt jo ostamaan ulkomaalaista vettä ulkomailta. Ja vielä he sanoo, ettei ole myyty vettä. Eli tässä ei ole mitään epäselvää. Suomessa on jo käynnissä vesikauppa ja sitä ei vaan kerrota suomalaisille. Ja se heidän strategia on niin, että ne myydään kaikki vedet, koska IMF:n lainaehtoihin kuuluu vesivarantojen yksityistäminen. Ja jostain kumman syystä Suomi, joka on maailman rikkain maa suhteesta pohjavesiin, niin suomalaiset eivät vieläkään tiedä sitä. Tai nyt tietää nyt ainakin 40 000 kannattajaa, tietää sen tänään ja huomenna tietää 45 000 kannattajaa. Eli minä en tule tästä lähtemään. Sen jälkeen kun mä joudun tiputukseen, niin mä tulen uudelleen tänne, jos mä tästä hengissä selviän. Eli tämä asia kyllä selvitetään ja mitä nopeammin, niin sen parempi. Ei joo, sitä mä oon ihmetellyt, kun se on ehti ensimmäisenä päivänä, kun mä helmikuun alussa olin täällä. Niin silloin olisi voinut joku tulla antamaan meille selvityksen, mutta minun mielestä nyt on hyvä, että 45 000 ihmistä haluaa jo tietää, että eiköhän se rupeaa jossain välissä heilläkin niin se juttu aukeamaan sieltä, kun täällä on 1 000 000 ihmistä. No ehdottomasti, jos me saadaan virallinen selvitys, että me voidaan ihan virallisesti julkistaa koko Suomen kansalle tämä hallituksen strategia tuleville vuosikymmenille tästä meidän suhteessa maailman suurimmista pohjavesivarannoista, mitä maailmassa kellään on, niin sen jälkeen minä olen valmis kyllä lopettamaan. Ja tämä koskee myös sinua ja sinun lapsia. Mulla on nuorin lapsi, on 4 kuukauden ikäinen. Hän elää tässä maassa vielä 80 vuotta. Niin en minä anna tätä periksi ennen kuin mä tiedän, minkälaiseen maahan minä lapseni jätän. Eli tämä on niin yksinkertainen asia, kun annetaan se virallinen selvitys Suomen kansalle, mitä hallitusvallalla. Siellä on pakko, siellä on vesifoorumi esimerkiksi perustettu. Siellä on 3 ministeriötä, tutkimuslaitoksia, korkeakouluja, yliopistoja tutkimassa kansainvälistä vesikauppaa. Niin on se nyt kumma, ettei meille kerrota mitään, koska se on meidän kansallisomaisuus, että 3 ministeriö funtsii kansainvälistä vesikauppaa. Ja tämä on ihan ulkoministeriön omilta sivuilta löydettävää tietoa, mutta miksei sitä kerrota meille, että mikä tämä suunnitelma on, koska se koskee meitä jokaista suomalaista. Ja tämä on niin iso asia. No, mutta näitä valitettava tosiasia on. Ja Nicaragua on nyt se yksi maa, joka viimeksi on ollut se viimeisin maa, jossa ne kansa nousi. Ne kerkesi yksityistä ja kaikki muut paitsi vesivarannot oli ne viimeiset ja se on vielä se sota käynnissä siellä. Ja se on Suomessa ensimmäistä kertaa koko maailman historiassa on elintarviketurvallisuusstandardi ISO 22 000 sovellettu suomalaiseen pohjaveteen. Eli koskaan maailman historiassa ei ole valtion pohjavesiä standardisoitu. Ja se tarkoittaa sitä, että suomalainen pohjavesi on kuluttajalle turvallista ympäri maailman. Ja 3 ministeriötä Eviran johdolla ovat luoneet tämän standardin. Ja vieläkään ei suomalaiset tiedä tästä asiasta mitään. Kyllä. Okei, joo. Moi. Ha! Se ei tiennyt mitään.
Mutta hei, kysymys. Sovitteko te jotain? Ei, kun se oli niin hämmentynyt. Hänen täytyy nyt mennä ja tarkistaa. Saanko mä mun puhelimen? Poliisi odottaa sua ulkona, ne haluaa antaa sulle virallisesti lapun ja myös... No se on nyt se, mitä Timi sanoo. Otetaanko striimi? Otetaan striimikin mukaan. Kyllä. Joo. Missä toi? Noin. Tuolta. Toivottavasti tänne. Päivittää tässä itseään. Ei onko osanneet alkamiseen kuvittua täysin? Luvalliset asiat käännetään. Eikö tää kai nyt vaan tiltannut? Suomalaisen Pohjanveden kansainvälinen kauppa. Hänkään ei tiennyt sitä. Tiesittekö te? Ei oo tiedä. No nyt tiedän. Kiitos. Natsi-Saksassakin noudatettiin vaan käskyjä. Korkeakoulujen, yliopistojen, tutkimuslaitosten puolesta perustettiin Mäpäs stoppaan tää hetkeksi. asia on suomalaisen Pohjanveden kansainvälinen kauppa. Oletko tietää? En ole. Miten ne voit tietää? Jos minä löydän sen netistä ulkoministeriön sivulta, niin kuinka sinä voit tietää? No en ole tiedä. Sä olet Vannolla Vala. Etkä tiedä mitä tapahtuu maailman suurimmalle ja arvokkaammalle Pohjanvedelle. Kertoisitko nimen ja puolue? Siitä mitään. Mikäs teidän nimenne on nyt? Mä en valitettavasti tiedä. Sä et tiedä nimeäs vai? Tiedän, mutta en. Mikä teidän nimenne on ja puolue? Äläkä juokse taksiin karkuun. Oletteko te kansanedustaja? On, Ei. kokoomus ihan varmaan kato, kun mä sanoin, että ei pysty puhumaan. Ei No, nimellä. älkää ahdistelko. Suomen ministeri on perustanut kansainvälisen työryhmän myymään meidän Pohjanvesiä. Kaveri ei sano nimeänsä, on siinä kansanedustaja. Sä varmaan No nyt tiedät tiedän. kaverin nimen. Nyt tiedän. Hyvä. Mä heimuttu Färstaa tiedossa. Rakkautta! Isänslav! Juu! Kansanedustajat ei tiedä. Me pois. Älä. Antakaa tilaa. Hitto, tilttasko tää vai mikä vittu tälle nyt tuli? Eli jos joku tietää nimen, niin heti nettiin. Jos tiedätte äskeisen kaverin nimen, niin heti nimi nettiin. Kokoomuksen kansanedustaja, kattokaa, ei noita urpoja paljon. Siellä voi... ei noita. Vittu tää Ollaan aika show täällä päällä. Moi Petri. Nyt on pressiä paikalla. Kuva tilttas. Ei sano ääneen. Joo, kun tää koko tietokone tilttas. Mä puuttaan tän koneen. Okei, kiitos. Joo, mä puuttaan. Joo. Moi.